täällä on herrat. Ja mulla olisi nyt vähän asiaa. Eli siis jo tosiaan anteeksi. Ja tää anteeksi tulee siitä, että mä en tehnyt tai mä en julkaissut Hell Alia silloin tiistaina. Mä pyydän sitä anteeksi, mutta mun kännykkä ei suostunut lataa sitä tubeen. Mä oon siis hyvin pahoillani siitä. Mutta mennään nyt suoraan asiaan. Mä teen myös tänään sen ei. Niin mä teen sen Ellie Pet Shopille sen videon. Siis sen musiikkivideon, se on siis omattu Ellie Pet Shopille. Ja kauketilaa Ellie Pet Shop. Mä laitan varmaan linkin tonne alas. Ehkä. Ja joo. Tän laitan sinne alas. En mitään ehkä, mutta siis laitan sinne alas. Jos joku kysyy tätä taustaa, niin tää on vaan ihan perusviuhka. Tämmönen mun mielestä ei hieno, niin mä otin tän mun taustaksi. Niin, mutta tosiaan tää oli tämmönen pieni infovideo ja nyt sais näkää.